Tervetuloa liikuntakeskus Fun Nokialle, moderniin ja viihtyisään liikuntakeskukseen Nokian Harjuniittyyn. Meiltä löydät siistit ja avarat pukutilat sekä rentouttavan saunan, jossa voit palautua treenin jälkeen. Perheen pienimmille on oma viihtyisä leikkialue, jossa lapset viihtyvät varmasti. Iso toiminnalliseen treeniin sopiva alue tarjoaa rajattomasti mahdollisuuksia kehittää voimaa ja kestävyyttä. Jos tarvitset lisäapua tavoitteidesi saavuttamiseen, personal trainer-palvelumme ovat käytettävissäsi, auttaen sinua treenaamaan turvallisesti ja tehokkaasti. Ryhmäliikuntatunteja meillä on laidasta laitaan niin virtuaalisena että live-tunteina. Meille jokainen on tervetullut ja Funilla treenaaminen on ennen kaikkea hauskaa. Fun Nokian jäsenenä sä saat käyttöösi myös kaikki muut Fun-liikuntakeskukset ympäri Suomen. Fun-appin avulla kuljet sisään liikuntakeskukseen ja näet esimerkiksi ryhmäliikunta-aikataulut ja varaat paikan tunnille. Löydät aikataulusta suositut Les Mills-tunnit sekä Funin omat keskustunnit. Tämä on liikuntakeskus Fun Nokia. Meillä liikkuminen on hauskaa. This is Liikuntakeskus Fun Nokia, where exercise is fun.